Taloyhtiön yhteisiä saunatiloja käytettäessä täytyy noudattaa tiettyjä pelisääntöjä ja ensimmäinen ja tärkein niistä on tietysti se, että noudata tarkasti niitä omia saunavuorojasi. Älä tuu turhan aikaisin hätistelemään edellistä kylpiä, toisaalta älä venytä sitä omaa saunavuorosi turhan pitkäksi, joka sitten tietysti leikkaa sen seuraavan kylpiän aikaa olla täällä saunassa. Ja kun sitten tuonne löylyyn mennään, semmoinen hyvä hygienia edistävä tapa on käyttää siellä laudeliinaa. On se sitten tämmöinen pitkänmallinen, jossa koko perhe voi istua saman liinan päällä tai jokaiselle sitten yksittäiset. Mutta olennaista on se, että kun tänne saunaan mennään ja täällä kylvetään, niin vettä ei heitetä mihinkään muualle kuin tuonne kiukaalle. Ei lasketa letkulla vesiä seinille, ei heitetä ämpärillä vettä seinille, ei hirveästi kastella lauteita turhanpäiten, vaan vettä heitetään vain ja ainoastaan tuonne kiukaalle. Jos tuntuu siltä, että sauna on liian kuuma, niin siitä voi ottaa sitten taloyhtiön edustajaan, huoltomiehen, johon isännöitsijän yhteyttä, että voisiko sitä termostaattia mahdollisesti säätää vähän pienemmälle, että täällä pystyisi löylyttelemään ilman, että näitä seiniä ja lauteita tarvii turhanpäiten kastella, koska se lisää tietysti sen saunaremontin tarvetta ja sitä kautta taas se on omiaan kohottamaan niitä asumiskustannuksia. No, saunasta kun siirrytään sitten pesuhuoneen puolelle, pestään itsemme täällä, huuhdellaan, niin yksi semmoinen tärkeä asia on se, että jätetään tämä pesuhuone siistiin kuntoon. Semmoiseen kuntoon, kun toivotaan sen olevan, kun itse sinne saunaan ollaan tulossa. Eli mahdolliset saippuavedet, roiskeet, huuhdellaan ne alas täältä seiniltä, huuhdellaan lattiat puhtaaksi niin, että seuraava tulija ei täällä liukastu. Ja yksi hyvä tapa on se, että jos täällä saunassa on tämmöinen kuminen lasta, kuivataan nämä saunan seinät, irtopisarat seiniltä alas, kuivataan irtovedet lattialta, vedetään ne tänne lattiakaivoon. Silloin täällä on semmoinen kiva, siisti yleisvaikutelma ja tämä saunominen on nautinto. Ja tähän loppuun vielä semmoinen kunnossapidollinen asia, nimittäin jos havaitset jotakin epäkohtia tai peräti rikkimenneitä asioita täällä saunatiloissa, niin ota siitä välittömästi yhteyttä kiinteistön kunnossapitohenkilöstöön, niin he hoitavat sitten paikat kuntoon, niin saunominen on jatkossakin vaivatonta ja turvallista.